niin, mä tulin tähän ulos ja nyt on vähän parempi olo, kun mä oon nukkunut. Oikein nukkunut sitten. On vähän parempi olo tässä. Toi vaan roskat vielä pois. Oli mä ne spinnerit matkaa, jos niitä spinnereitä lähetettäisiin tuosta kohtaa. Tuossa kohtaa. Otetaan nyt sitten, mutta on vähän parempi olo sitten. Ei kierrä mahassa niin pahasti enää, mitä aikaisemmin oli. Mut sitten on se, että kun nousee ylös, niin pitää olla varovasti sitten. Niin paskat housussa, kun tuntuu sillä lailla olevan vatsakin vähän löysällä. Joo, sellaista. Ei tää pysy... Joo, ei tää kamera pysy tossa. Mä yritin putsata sen. Täällä ei oikein pauku mikään. Täällä on hiljasta. Täällä on hiljasta, kun huopa tossa tehtaassa. Pimeetä on, eikä täällä oikein tapahdu mitään. Joo, tämmönen tapaus, mä jatkan tästä. Ja näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.